Pari maksamatonta laskua voivat aiheuttaa tilanteen, ettei selviä tilanteesta yksin. Eli kannattaa siis olla yhteydessä heti, kun huomaa, että on joutumassa taloudelliseen ahdinkoon. Eli mitä aikaisemmin, sen paremmin. Ensin kartoitetaan menot, tulot ja velat. Ja sen jälkeen meillä on laskelma, jossa nähdään, paljonko menee erilaisiin asioihin. Ja kun tietää, niin että näin paljon on käytettävissä, niin toi velkataakka tuntuu yleensä myöskin kevyemmältä. Ja voidaan myöskin sitten neuvotella velkojen kanssa maksuaikatauluista tai muista järjestelyistä. Kunnan talous- ja velkaneuvontapalvelut ovat ilmaisia asiakkaalle ja kuka tahansa voi olla yhteydessä. Saat yhteyden puhelimitse. Yhteystiedot löytyvät muun muassa kunnan verkkosivultaan.